Minä olen Pauli Sumanen, työaika- ja palkkatilastotutkija, entinen feministi. En ole enää feministi, koska huomasin, että palkka-asioissa feminismi perustuu valheelle. Nyt olen tasa-arvon kannattaja. Itse asiassa olen tasa-arvoaktivisti, mitä tulee miesten ja naisten samapalkkaisuuteen. Taustatiedoksi hieman faktaa. Kun olen tutkinut Tilastokeskuksen ajankäyttötilastoa vuodelta 1999, sain sieltä laskemalla selville, että kokoaikatyötä tekevien miesten työtunnit ovat vuodessa 1916 tuntia ja naisten 1606 tuntia. Molemmat luvut ilman tuntiperustaisia ylitöitä. Vastaavasti kun Suomessa ilmoitetaan, että naisten palkat ovat 82% miesten palkoista, sillä tarkoitetaan Tilastokeskuksen ansiotasoindeksitilaston antamaa lukua, jonka mukaan naisten ansiot ovat 82,1% miesten ansioista, mutta näissä luvuissa ei ole huomioitu tehtyjä työtunteja ja niiden eroja. Kun kirjoitin tästä asiasta Helsingin Sanomien sunnuntaidebattiin huhtikuussa vuonna 2010, minua ei uskottu. Ja feministiset naistutkijat ovat alkaneet hyökätä minua vastaan väittäen, että minä olen erehtynyt enkä kerro totuutta. No miten tämä on tapahtunut? Ensimmäinen vastaisku minua kohtaan oli samapalkkaisuusohjelman seurantaryhmän puheenjohtajan Pentti Arajärven kirjoitus reilua viikkoa myöhemmin Helsingin Sanomissa. Siinä hän sanoo sanatarkasti näin. Jotta erilaiset työtuntimäärät eivät vaikuttaisi, on katsottu selkeäksi tarkastella säännöllisen työajan tuloja. Nimenomaan tästä on kysymys. Jos katsomme säännöllisen työajan tuloja, nämä työtuntimäärät pitää ottaa huomioon, mutta Tilastokeskuksen tilastossa näin ei tehdä. Eihän tämä Pentti Arajärven tekstiä ole. Samapalkkaisuustyöryhmä käyttää sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvoyksikköä taustatukenaan. Sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvoyksikössä tekee töitä toistakymmentä naista, mutta ei yhtään miestä. Myöskin professori Raija Julkunen Jyväskylän yliopistosta on terävöittänyt lausuntojaan. Kirjassa Sukupuolten järjestykset ja tasa-arvon paradoksit vuodelta 2010 hän sanoo näin. Suomalaista palkkakuilua ei voi selittää lyhyemmällä työajalla. Tämä on suora hyökkäys minua kohtaan. Myöskin Tilastokeskuksen tutkija Anna-Maja Lehto kertoo muunnettua totuutta teksteissään. Vuonna 2007 ilmestyneessä kirjassa Tasa-arvo työn takana artikkelissa Sukupuolten palkkaerot Suomessa hän sanoo näin. Ansiotasoindeksi kuvaa säännöllisen tehdyn työajan ansiota. Ei ole totta. Ei se mitään tehdyn työajan ansiota kuvaa. Tämä sama teksti on Tilastokeskuksen muissakin kirjoissa. Tässä 2 esimerkkiä. Naiset ja miehet Suomessa 2007 sarjassa Sukupuolten tasa-arvo ja saman kirjan tuorempi versio vuodelta 2010. Näissä kummassakin kirjassa on useassa kohtaa tämä sama teksti. Keskimääräiset kuukausiansiot
kuvaavat kokoaikaisen ja täyttä palkkaa saaneen palkansaajan säännöllisen tehdyn työajan ansiota. Täyttä fuulaa. Koska Anna-Maja Lehto oli myöskin hallituksen tasa-arvoselontekoa valmistelemassa työryhmässä, niin tämä sama valheellinen teksti on siellä hallituksen tasa-arvoselonteossa sanasta sanaan. Tästä asiasta on jo aikaisemminkin jaettu väärää informaatiota. Merja Kinnunen väitöskirjassaan Luokiteltu sukupuoli vuodelta 2001 sanoo asian näin. Suomalaisten naisten todellisuus vie pohjan sellaisilta selitysmalleilta, jotka nojautuvat palkkatyössä käytettyyn aikaan. Väitöskirjaan on heitetty teksti, jolla ei ole mitään todellisuuspohjaa. Tätä virhettä eivät ole kyllä vastaväittäjä eikä kustoskaan huomannut. Tämän vuoksi minä sanoudun irti feminismistä. Aate, joka pohjautuu palkkatasa-arvokeskustelussa valheelle.